Noniin. Melo. Melo. Oota. Joo, mä ohjaan. Noniin. Melo, melo, melo. Melo, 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 melo. Oi saatana! Ai vittu tähän! No varo! Noniin, varo, varo, varo. Noniin, hyvä, mennään siitä ali. Mennään aliva. Noniin, hyvin mennä. Ai vittu. Joo, joo. Nyt jarruta sieltä, jarruta, jarruta. Joo, hyvä, näin. Ja sitten... Melo. Noniin, hyvin mennä, hyvin mennä. Noniin. Sitten vähän jarruta. Joo, hyvä. Melo, melo, melo. Hyvä. Ai nyt saatana vihattu mulle, että mulla on tää kostit. Mitä? Hyvä, hyvä, hyvä. Meni hyvin. Joo, vittu aika hyvin otte raapii kyllä. Pikkusen olisin yksi jäädä. Ja sitten kun se lähti sinne laitaan. Tiedätkö mitä? No. Olis hyvä jälkeen. No oli se, ja sit kun se rupes raapii, niin se oli